Terve kaikki, jotka on linjoille päässyt tulemaan. Kiva, kun olette päässyt linjoille. Moikka Samuli, kuuluuko sinne ihan mukavasti? Oikein hyvin kuuluu. Tervepä terve. Terve, terve. Miten se ei Samuli, siellä on juhannusviikolla mennään. Miten on viikko lähtenyt käyntiin? Täytyy sanoa, että harvinaisen hyvä ja kiireinen viikko just eilen klosattiin kaksi uutta asiakkuutta, niin sai laittaa Mahtavaa. soppareita menee ja kickoffeja kalenteriin ja No tiimin niin. kanssa plänäilty niitä, niin hyviä juttuja, mutta sanotaan, toi kyllä kiire tähän juhannusviikkoon. Mä ajattelin, että on rento viikko ja lähtee mökille. Edelleen mökille ollaan lähdössä, mutta saa kyllä painaa hommia torstaihin asti ihan huolella. Kyllä, kyllä. Mihin päin Suomeen? Missä päin mökki on? Tuolla Kangasniemellä, niin No sinne niin, lähetään. no Miten sä tuttu. jäit? Onko mökki planeja? On kans. Mä lähden tää tuonne Jaalalle päin kanssa. Mutta aika lailla samanlainen viikko. Siinä sä oot ollut paljon palavereja, niin kuin sisäisiä ja ulkoisia. Et yllättävän kiireinen juhannusviikko, mutta koitetaan saada maailma valmiiksi nyt ennen juhannusta, niin voisit vähän huilailla siinä. Hienoa. Mutta hei, kaikki, jotka on linjoilla, oikein paljon tervetuloa webinaariin. Ottakaa mukava asento, ottakaa kahvia, mitä ikinä haluttekaan siinä juoda, niin aletaan mennä pikkuhiljaa eteenpäin tuossa webinaarissa. Ihan nopeasti ihmisille, jotka on Jobilo, niin aikaisemmin tiedät, tosiaan me ollaan tämä webinaarin järjestäjä, ja tosiaan hienoa, että saatiin Samuli Talentbiltä mukaan, mutta kerron ihan nopeasti vaan meistä toimijana. Eli ollaan siis rekrytointijärjestelmän toimittaja nimenomaan vähän isommille työnantajille tai sitten yrityksille, jotka on kasvanut nopeasti tai suunnittelee kasvaa nopeasti. Ja me luodaan niin kuin räätälöityjä rekrytointiprosesseja, pystytään luomaan visuaaliset työpaikkailmoitukset, ja me pyritään olla enemmänkin kumppani eikä vaan rekrytointijärjestelmän toimittaja. Panostetaan paljon nimenomaan siihen niin kuin pitkäaikaiseen asiakassuhteeseen ja meidän asiakaspalveluun. Mutta ei siitä sen enempää. Mennään itse päivän aiheeseen. Tosiaan mun nimi on Elias Paavilainen ja mä toimin täällä Jobilonilla sales executivena nimenomaan tänne Suomen markkinaan. Mä vastaan meidän Suomen niin kuin markkinasta ylipäätänsä kaikista meidän Suomen niin kuin asiakasprosesseista täällä, ja mulla on vieraana mukana Samuli Salonen. Oikein paljon tervetuloa. Samuli, kerrotko vähän itsestä niille, jotka ei sua mahdollisesti tunne vielä? Ehdottomasti ja kiitos kutsusta. Tosissaan Salosen Samuli nimeltä Talentbean toimitusjohtaja, yksi perustajista. Ja Talentbean tehdään rekrytointeja ja työnantajabrändien rakentamista pohjoismaisille kasvufirmoille ennen kaikkea tuo teknologia- ja SaaS-puolella. Ja varmaan se, että minkä takia täällä tänään mukana jutteleen AI-aiheesta, niin me oikeastaan koko Talentbean aika rakennettu tosi paljon automaatioiden ja työkalujen avulla rekryfunktioita ja nimenomaan sitä ideaa, että miten asioita voidaan tehdä merkittävästi tehokkaammin. Ja sanotaan, siinä on paljon oppinut, että mikä toimii, mikä ei toimi, ja toivottavasti tänään päästään jakamaan niitä oppeja kuulijoille. No niin, kiva kuulla. Mäkin odotan itse asiassa ihan innolla, mitä kaikkea te olette Talentbeella tehnyt ja automatisoinut heti alusta asti. Mutta hei, vähän jos mietitään, mistä me tänään tullaan keskustelemaan, niin me tullaan keskustelemaan, kuinka tätä laajalle levinnyttä ilmiötä nimellä tekoäly käytetään tällä hetkellä maailmassa. Se on semmoinen, joka on ollut tässä aika trendaava niin kuin aihe, sanotaan viimeiset niin kuin vuosi, melkein 2 vuottakin sitten, ja sitten ei niin kuin oikeastaan pysty olla välttymättä tällä hetkellä niin kuin mitenkään siitä. Ja me tullaan niin kuin sen jälkeen paneutumaan nimenomaan siitä, että mitä sitä tekoälyä käytetään nimenomaan eri HR-toiminnoissa ja tuossa rekrytoinnin kanssa. Ja sitten vähän siitä, että mitkä on sen hyvät puolet, mitä varmasti onkin tuttuja, on kuultu paljon, mutta myös sitten vähän niin kuin huonoja puolia tai enemmänkin ehkä semmoisia uhkia, mistä organisaatioita on hyvä olla ajan tasalla siinä, koska kaikkeen uuteen aina liittyy, niin sinun kasvun paikka on hyvä sitten niin kuin ajatella niitä niin kuin kolikon toistakin puolta, ja miten sitten, kun tiedetään ne, niin miten me sitten implementoidaan tekoälyä vastuullisesti HR- ja rekrytointitoimintoihin. Mutta jos mennään tuohon tilannekatsaukseen, miltä se maailmassa tällä hetkellä näyttää, niin yli 30% yrityksistä maailmanlaajuisesti käyttää jo tekoälyä jollain tavalla. Yli 40% maailmanlaajuisesti tutkii tekoälyä tällä hetkellä, ja sitten yli 50% uskotaan, että tulee ottamaan käyttöön tekoälyn vuoteen 2024 mennessä. Se, missä funktio tällä hetkellä tekoälyä eniten hyödynnetään, on asiakaspalvelu. Mitä sitten muuta noissa tutkimuksissa kävi ilmi, niin kaikki tämmöinen supply chain management on kanssa sellainen, missä yritykset käyttää tekoälyä paljon, ja sitten tietoturva oli myös toinen, missä sitä käytetään paljon, ja sitten sen jälkeen nousi niin kuin HR- ja rekrytoinnin toiminnot, missä sitä ollaan kanssa nyt ottamassa käyttöön. Ja sitten kävi ilmi, että suuret yritykset on 2 kertaa todennäköisemmin
omaksumaan ja toteuttamaan niin kuin tekoälyteknologioita. Tietyllä tavalla ehkä tuottaakin järkeä, heillä on hyvin paljon enemmän prosesseja ja niin kuin asioita, mitä niin kuin pystyy automatisoida, ja tietenkin myös enemmän resursseja, niin sen takia he tutkii sitä enemmän, mutta varmasti kaikki yritykset, niin kuin säkin tässä mainitsit. Mutta mä voisin samalla kysyä sulta, että miltä ylipäätänsä sun mielestä maailman tilanne tällä hetkellä näyttää tekoälyn kanssa, ja mitä niin kuin sulla on tullut siellä vastaan, kun oot ottanut käyttöön sitä? Joo, no ehkä siellä jopa pari pointtia, jos miettii tätä niin kuin tilannekatsausta, niin yksi, mikä on tosi mielenkiintoinen. Mä muistan, kun planailtiin tätä webinaaria ja katsottiin lävitse näitä slaideja, niin toi 35% maailmanlaajuisesti yritys käyttää jo tekoälyä. Kuulosti mun mielestä tosi pieneltä. Mä niin kuin ajattelin, että se olisi tosi, tosi paljon isompi. Ja tässä huomaa tämmöisen oman, en tiedä, onko bias oikea sana, mutta kun tekee vaan ja ainoastaan teknologiafirmojen kanssa hommia, niin jos mä katson niin kuin meidän asiakkaita, niin siellä niin kuin, mä en muista, koska mulla olisi tullut asiakas vastaan, ketkä ei käyttäisi, niin tässä on kyllä selkeästi niin kuin myös vahvoja eroja siinä, että jos ollaan teknologiatoimijoita, niin usein otetaan uusia teknologioita käyttöön aika nopeasti, ja sitten taas mä luulen, että tässä näkyy myös se, että kun katsotaan sitä koko dataa, niin se on varmaan perinteisempiä toimijoita paljon, ja siellä ei otettu käyttöön. Mutta täytyy sanoa siis, ja jakaa yksi oma tosi mielenkiintoinen kokemus tuohon viimeiseen pointtiin asiakaspalvelusta, niin me just pistettiin tapahtumaa pystyy syksyllä, on 12.9. meidän synttärijuhlat, ja sinne laitoin Eventbrite-nimiseen tapahtumajärjestäjä, niin kuin tämmöiseen platformiin liput myyntiin, ja sitten mulla oli jotain ongelmia siellä, mä en löytänyt jotain juttua, ja sitten avasin chatin, kysyin chatista, ja mä ajattelin, että ei saatana, että taas tää joku automaattibotti, mutta Jumas kekka, että osasi hyvin vastata. Tuli niin kuin, tiedä, sekunnissa niin kuin step by step ohjeet, mitkä niin kuin ratkaisi mun ongelman välittömästi. Ja sitten kun mä peilaan siihen, mitä se on ollut vaikka puoli vuotta tai vuosi sitten, jolloin tiedä, niin kuin vastataan ihan väärään kysymykseen, ei ymmärrä tästä ongelmaa, niin on kehittynyt niin kuin aivan älytöntä vauhtia. Vaikka niin kuin sen kokemuksen pohjalta, niin mä en niin mitenkään näe, että mitä järkeä heidän olisi istuttaa siellä asiakaspalvelijaa näpyttämässä sinne chattiin manuaalisesti. Saadaan nopeammin, saadaan tarkempaa tietoa, oikea vastaus siihen asiakkaan kysymykseen. Niin kyllä tässä maailma muuttuu niin sanotusti, että jos mietitään, me ollaan nuori ja noin molemmat ja miettii sitä, että millainen muutos on vaikka meidän vanhemmilla tapahtunut teknologiaan liittyen, niin kyllä me ollaan kohta auttamatta perässä ja ei enää edes tajuta tätä muutosta. Että, mielenkiintoista nähdä. Kyllä, niinpä. Ja mullakin on tuohon kokeen yhden tämmöisen niin kuin partnerin tämmöistä AI-toimintoa. Se ei nyt asiakaspalveluun liity suoraan, mutta tiedän, että sitä toimintoa käytetään myös asiakaspalvelussa, mutta siis siinä oli ihan, että se liittyy näihin rekrytoinnissa, jos halutaan tehdä screenauskysymyksiä kysyä, niin siinä oli silleen, että tekoäly soittaa sulle ja sillä on määritelty tietyt kysymykset, mitä se kysyy siinä. Ja mä yllätyin siitä, miten niin kuin luonnollinen se tekoäly oli. Se puhui ensin eri kieltä ja mä sanoin sille, että hei, voit sä vaihtaa kielen englanniksi, niin se ymmärsi sen. Niin sitten mun tuli silleen, että okei, tämä ei oikeasti ymmärtää, mitä mä sanon tällä hetkellä. Ja sitten se kävi ne screenauskysymykset läpi, mä vastasin siihen, mitä oli, ja ne sitten tuli tuonne rekrytointijärjestelmään, siellä se tietyllä tavoin pisteytti, ja siellä oli vähän värikoodiohjausta siinä. Niin se oli aika siistiä nähdä, siinä oli vielä pieni siinä, kun sä juttelet sille, niin siinä on niin pieni semmoinen viive, mitä ei niin ihmisen kanssa tavallaan tuu, että siitä sä tavallaan tajusit sen, että okei, se on vielä tekoäly, mutta muuten se keskustelu oli silleen, kun olisi käynyt ihmisen kanssa, mä luulen, että oikein on sellainen, että toi tulee häivyttyä, tuossa varmaan niin kuin aika nopeastikin silleen, että siitä tulee vielä enemmän luontevampi siitä keskustelusta siinä. Joo, tota on nähtävissä. Ja toi on tosi mielenkiintoinen, että miten toi tulee muuttaa vaikka niinku rekrytoijan duunia, että uskon, että hyvinkin paljon. Niin, kyllä. Mutta kun mä ymmärrän, että sä kans kuplaudut, kun mäkin kuplaudun, kun mä IT-alalla toimin, niin kaikki tekoälyt ja nää, niin siitähän kuulee koko ajan. Mutta mä voisin miettiä sitä, tai sanoa, että kun sulla on paljon asiakkaita IT-alalta, niin onko sulla ihan niinku laidasta laitaa, onko teillä niinku startuppeja, onko teillä sitten keskisuuri, minkälaisia niinku koko luokan asiakkaita teillä on, ja onko se sitten sama trendi tavallaan ihan kaikissa koko luokissa näkyvissä? Kyllä minusta tuntuu, että se niinku sama trendi näkyy, että meillä on kyllä kaikkea niinku startupeista aina niinku isompiin scale-uppeihin tekkifirmoissa, mutta ehkä se, niinku, mikä on varmaan se ero, on tietysti se, että niinku miten sitä käytetään. Minusta tuntuu, että kun katsotaan vähän pienempiä startuppeja, niin siellä tosi aktiivisesti tutkitaan, siellä on jotain pieniä kilkkeitä ja kaikkea muuta rakenneltu. Mutta sitten kun mennään niinku isompiin firmoihin, niin siellä alkaa olla ihmisiä. Tulee vaikka mieleen, ei ole meidän asiakas, mutta
vaikka Admicom-niminen SaaS-firma Suomessa, niin Joo, nehän joo. palkkasi just niin kuin Head of AIin sinne firmaan sisäisesti kehittämään näitä Okei. Okay. juttuja, että jopa isot firmat niin kuin oikeasti laittaa paukkuja, jos on paukkuja niin kuin laittaa, niin kyllä sitä niin kuin, isoissa firmoissa musta tuntuu, että se odotetaan vielä vakavammin, ja niin kuin sanoisin, siellä on paukkuja laittaa siihen, ja sitten nimenomaan, kun siellä on niin paljon asioita, mitä me voidaan automatisoida, ja sitten sanotaan, että jos miettii tämmöistä niin kuin ajatus siitä, että aina kun sä otetaan uutta teknologiaa käyttöön, niin sullahan on tietty kustannus ottaa se käyttöön ja rakentaa se sinne, ja sitten jopa sen jälkeen se alkaa maksaa itseään takaisin, niin jos sä mietit tätä kautta, sulla on vaikka yhden hengen asiakaspalvelufunktio, ja sulla tulee tietysti muutama yhteydenotto päivässä, niin sä poltat aika paljon rahaa siihen, että rakennat sinne niin kuin AI-työkalut valmiiksi, Kyllä. ja sitten siinä kestää kauan maksaa takaisin, mutta jos sulla on firma, missä sulla on 200 hengen asiakaspalvelufunktio, ja sä voit tehostaa jokaisen asiakaspalvelijan työtä vaikka 30% tehokkaammaksi, niin se kustannussäästö on hyvin niin kuin eri tasoa siellä, niin se kyllä Niinpä. näkyy, niin kuin, että isot firmat laittaa paukkuja selvästi niin kuin enemmän tuohon kehittämiseen. Niin, ja maksaa tavallaan aika nopeasti sitten sen takaisin, kunhan se saa vaan toimia oikein lailla. Kyllä, kyllä. Kyllä, mutta hei, sitten jos mietitään ihan HR ja rekrytointia, mitä se AI sitten sinne on nyt rantautunut ja rantautuu koko ajan entistä enemmän, niin täällä on muutamia kohtia, mitä mä oon poiminut liittyen siihen. Eli tällä hetkellä 25 tai niin kuin yksi neljäsosa globaaleista yrityksistä hyödyntää tekoälyä jollain tavalla rekrytointiprosessissa. Sitten aika lailla yksi neljäsosa kanssa käyttää eri HR-toiminnoissa tukemaan laajemmin jollain tavalla tekoälyä. Ja sitten toisiksi eniten, niin kuin mikä oli tämmöinen kehityskohde AIlla, oli sitten kaikki tämmöinen jatkuva oppiminen, niin mitä sovelletaan sitten rekrytoinnissa. Noin niin kuin ne pääkohdat. Ja sitten jos niitä tavallaan lähdetään niin kuin pilkkoa pienempiin segmentteihin, että miten sitä siellä rekrytoinnissa oikeasti käytetään, niin yksi on sitten toi nimenomaan ehdokkaiden houkuttelu ja etsiminen. Ja tämä olisi ehkä semmoinen, mistä mua kiinnostaa erityisen paljon sulta, koska sä teet vielä enemmän tuota, niin kun jos verrataan mun töihin, niin miten tekoäly näkyy siinä, tai onko jotain tapoja, miten te käytätte sitä tällä hetkellä, tai mietitte, miten käyttää? Joo, tässä on niin kuin paljonkin, ja tämä on mun mielestä semmoinen, mikä niin kuin muuttuu tosi paljon. Jos me katsotaan tietyllä tapaa tätä niin kuin houkuttelupuolta, niin meillä on käytännössä niin kuin kaksi tapaa houkutella lähtökohtaisesti ehdokkaita. Meillä on niin sanottu se rekrytointimarkkinointi, mihin menee kaikki somekampanjat, työpaikkailmoitukset tähän liittyen, minkä tarkoituksena on se, että me saadaan hakijoita. Ja sitten meillä on jopa tämä, mikä niinku suorahakuna kautta headhuntingina tunnetaan, että kontaktoidaan potentiaalisia kandeja vaikka LinkedInissä. Ja jos katsotaan, että miten niinku teknologia on muuttanut noita molempia, niin siellä kyllä tapahtuu tosi tosi paljon. Jos mä annan ytimekkäästi molemmat vaikka niinku esimerkit, niin jos katsotaan vaikka niinku työpaikkailmoituksia ja miltä työpaikkailmoituksen niinku laatiminen näyttää prosessina tänä päivänä meiltä, niin tietysti ennen se oli, että haastateltiin sitä niin kuin palkkaavaa tiimiä, kyseltiin iso kasa heiltä kysymyksiä, sitten tietyllä tapaa kirjoitettiin se työpaikkailmoitus manuaalisesti. Mutta nykyään miltä se näyttää on tietyllä se, että edelleen haastatellaan sitä niin kuin palkkaavaa tiimiä, mutta se kyseinen puhelu nauhoitetaan jollain tekoälytyökalulla. Siellä on vaikka tämmöinen kuin Fireflies AI, mikä on mun mielestä tosi mielenkiintoinen. Eli se AI ottaa sulle notesit siitä puhelusta täysin. No. No, sitten meillä on ikään kuin se notesit, niin me työnnetään ne notesit esimerkiksi Jasper AI-nimiseen tekoälytyökaluun, mikä tuottaa sisältöä, minne me on syötetty valmiiksi asiakkaan tone of voice ja struktuuri, että hei, miltä me haluamme, että työpaikkailmoitus näyttää. Okay. Alkuun myy, että miksi tämä on mielenkiintoinen mahku, sitten kerro kriteereistä, sitten kerro tavoitteista, sitten kerro rekryprosessista, kerro palkkiomalleista. Ja sitten me saadaan sieltä ikään kuin valmis paketti ulos, mikä toki vielä ja käydään lävitteen, ihminen ikään kuin muokkailee sitä, niin toi on vaikka tehostunut ihan älyttömästi tota kautta. Ja sitten taas kun me katsotaan kontaktointipuolta vaikka LinkedInissä, niin sehän mitä niin kun nykyään edelleen monet rekrytoijat ja rekryagentsitkin tekee, on jopa laitetaan 100 copy-paste-viestiä täysin identtisiä kaikille kandidaateille, niin AI auttaa kyllä tosi paljon niin kun tuossa räätälöinnissä. Tietyllä tapaa sä voit vaikka heittää ihmisen LinkedIn profiilin AIlle ja kysyä, että hei, mitkä olisi kolme kärkeä, mitä sun kannattaa käyttää lähestymisessä. Ja sitten semmoinen, mitä mä oon viime aikoina testaillut, Hey Gen-niminen softa tekee siis AI-videoavatar-videoita. Niin okay. Tosi mielenkiintoinen. Tämä on ehkä tämmöistä uutta, mikä ei mun mielestä ehkä vielä ihan täysin toimi, mutta niin kuin tulevaa. Niin sä voit siis itsestä nauhoittaa sinne niin kuin, 5 minuutin video, missä puhut ihan mitä tahansa. Se AI opettelee
minkälaiset on sun eleet, miten sä elehdit, miten sä puhut, millainen on sun äänenpaino. Ja se tekee kloonin susta käytännössä. Ja sit sä annat sille vaan niinku tekstin vaikka, että hei tämmönen minuutin mittainen pitch niin sanotusti kandidaatille. Ja sit se tekee sun AI-kloonin, mikä puhuu sen, ja sit sä voit vaikka lähettää sen videon kandidaatille LinkedInissä. Ja toi on niinku tosi pelottavaa, koska se alkaa olla niinku sillä tasolla, että sitä videoa ei enää kohta erota, että olenko minä sen oikeasti tehnyt vai onko se ikään kuin se AI-klooni tehnyt sen, niin sanotaan, tuolla jo paljon hyödynnetään asioita, mutta sitten samaan aikaan tutkitaan jatkuvasti noita uusia juttuja, mitä siellä tapahtuu. Joo, toi on aika mielenkiintoista. Sitten se tarkoittaa, että sen tarvii tavallaan vaan kerran tehdä se video ja sitten se oppii sun kehon elekkeelle ja sitten sen jälkeen alkaa toistaa. Mutta tuossa niin kuin vähän sivuutitkin, niin tuossa on noita uhkia ja mihin sitten mennään niin kuin loppupäässä webinaaria, että kyllä aina niin kuin kyllä toi aika hurjalta silleen kuulostaakin. Mutta joo, tosi paljon hyödynnettä näköjään AI:ta. Mä en tiennyt itsekään, että hyödynnette noin paljon. Te olette kuitenkin siinä suht nuori yritys, niin onko se jo tässä niin kuin vähän yli vuoden aikana, niin onko siinä tullut tavallaan eroa siitä, miten te silloin, kun teillä on ensimmäiset asiakkaat versus nyt, miten hyödynnette AI:ta? On siinä. Siinä on niin kaksi puolta mun mielestä. Toinen on se, että yksinkertaisesti, no meillä tulee siis elokuussa tulee pari vuotta täyteen, niin on yksinkertaisesti ollut aikaa niin kuin ottaa uusia juttuja käyttöön. Mutta sitten ehkä se, mikä on vieläkin isompi, on se, että kuinka paljon AI on kehittynyt viimeisen 2 vuoden aikana. Kyllä. Monia niitä juttuja, mitä niin kun tällä hetkellä käytetään, niin ne oli 2 vuotta sitten, mutta se niin kun laatu oli täysin erilainen. Et jos me mietitään vaikka, odotetaan kirjoitettu sisältö, niin kyllä sä sait 2 vuotta sitten Jasper AI:lla tai ChatGPT:llä luotua työpaikkailmoituksen, mutta se taso, millä se oli, niin ja sitä paisto niin lävitse, että ne on niin AI tehnyt ja se on niin semmoista kieltä. Mutta sitten jos me katsotaan sitä niin nykyjuttua ja se, että me voidaan jakaa esimerkkejä silleen, että hei, tämän tyyppis halutaan, tässä on meidän tone of voice-ohje, älä käydä tämmöistä terminologiaa, käydä tämmöistä terminologiaa, niin se lopputuloksien laatu on vaan niin paljon parempi monissa jutuissa, niin se on kiihdyttänyt tietyllä tapaa sitä käyttöä tosi paljon. Et sanotaan, että tässä on matkan varrella kokeillut monta kertaa uusia juttuja, sitten todettu, että okei, tosi mielenkiintoinen, mutta ei vielä sillä tasolla, että tätä voisi käyttää. Ja ne monet jutut, mitkä vaikka vuosi sitten ei ollut sillä tasolla, että niitä voisi käyttää, on tällä hetkellä sillä tasolla, että niitä voi käyttää. Eli tuo niin kuin kehittyminen on vaan tosi, tosi kovaa vauhtia menossa eteenpäin. Joo, mä oon ihan samaa mieltä. Mun mielestä niin kuin viimeinen puoli vuotta on jotenkin silleen, että siinä on tullut tosi isoja loikkia, niin kuin mitä mä oon nyt seurannut aita, varsinkin sitten rekrytointijärjestelmien kohdalla. Toinen, mistä tekoäly hyödyntää paljon, on just tämä hakemusten seulanta. Vähän sivuutinkin sitä tuossa aikaisemmin, mitä mulla on tullut. Mä kokeilin justiin sitä, että voi, että sulle soittaa tekoäly ja tekee ne screenaukset valmiin ja se toimii chattina ja siinä on vaikka mitä. Mä voin kertoa siitä kohta vähän lisää, mutta ehkä Samuli, jos sulla on jotain hakemusten seulantaa liittyen, mitä sä oot kuullut tai miten te ehkä käytätte tekoälyä, niin olisi kiva Joo. kuulla. No, tuohan on käytännössä 3 tasoa, mitä näkyy ehkä ennen 3 tasoa, on tämä klassinen manuaalinen läpikäynti, käydään hakemuksia lävitte. Sitten meillä on tämmöisiä avainsanapohjaisia juttuja, että jos sä oot palkkaavassa vaikka SaaS-firmalle myyjää, niin sä etit sieltä hakemuksesta tai CV:stä sanoja SaaS tai myyjä tai account executive tai niinku tämmöisiä. Eli se on niinku hakusanapohjaista. Sitten 3, mikä menee jälleen niinku vielä tekstiin, on tietyllä tapaa semmoista niinku jopa kielimallit, eli se ei etsi yksittäisiä sanoja, vaan se ikään kuin yrittää analysoida sen kokonaisuuden, mitä tämä siis tarkoittaa, vaikka se, että sulla hakemuksessa lukee, että olen tehnyt myyntiä isoille asiakkuuksille. Ja vaikka sä et varsinaisesti sano siellä niin kuin SaaS tai sales executive niin kuin terminä, niin se osaa ikään kuin yhdistää, että okei, hei, tämä tyyppi on tehnyt myyntiä. Okay. Mutta sitten toi viimeinen, niin kuin mitä sä puhuit, tämä on mun mielestä kaikista mielenkiintoista, eli miten jopa ääntä kautta videoa analysoidaan. Mä itse hyppäsin tuossa keväällä mukaan Advisors yhteen SaaS-firmaan, semmoinen kuin taita.ai. Joo. Ja he rakentaa siis tämmöistä videoplatformia, eli käytännössä siis idea on se, että sulla on niin kuin työpaikkailmoitustaidot, mitä halutaan. Sitten sen pohjalta AI tekee 3 kysymystä, että hei, näihin 3 kysymykseen ihmisen pitää vastata, sitä kautta voidaan niin kuin valifoida sitä osaamista. Sitten ihminen nauhoittaa 1–2 minuutin mittaisen videovastauksen jokaiseen niihin kysymykseen, ja sitten AI analysoi ne videovastaukset ja pisteyttää jokaisen kysymykseen sen perusteella antaa, että hei, tässä top 3 kandia. Ja sitten kaikkea tuolla skaalalla tuossa välillä, niin kuin sä kerroit tuossa puhelujutussa screenauksista, niin toi on kyllä hyvin, hyvin mielenkiintoinen, ja tiedätkö,
Jos me oikeasti mietitään, niin moniin paikkoihin saattaa tulla satoja tai tuhansia hakemuksia jopa, niin on siinä rehellisesti rekrytoijalla aika paljon manuaalista työaikaa, kun sitä käy. Toki siinä on paljon myös ongelmia, ja välillä AI saattaa niin kuin jostain syystä jättää ikään kuin huomaamatta jonkun hakemuksen, minkä rekrytoija olisi ehkä huomannut, eli siellä on jopa toki se riski, että jotain kandeja jää huomioimatta, mutta mä uskon itse, että tämä on varmaan niin kuin nopeiten tapahtuva muutos, kun mietitään ikään kuin näitä tekoälyjuttuja täällä rekrypuolella. Tämän tulee tosi monet niin kuin firmat ottaa käyttöön hyvinkin nopeasti todennäköisesti. Kyllä, ja tämä on ollut semmoinen, mitä mä oon jutellut asiakkaiden kanssa, niin on semmoinen, mitä on eniten kysytty. Onko teillä tähän AI-ominaisuuksia tai miten ne nimenomaan justiin toimii? Meillä on siihen kanssa tulossa tämän kvartaalin aikana niin kuin ominaisuuksia, mutta se on nimenomaan, että vähän mitä mainitsitkin tuosta, niin ollaan haluttu ottaa siitä tavallaan yksi askel taaksepäin just sen takia, koska se, että miten sit varmistaa, että se niin kuin laatu pysyy siinä sitten hyvänä, ja puhutaan tämmöisestä termistä, niin kuin, että AI voi olla vähän niin kuin black box, että se vaan imee dataa sinne ja sitten sieltä tulee tietynlaisia tuloksia. Sä voit olla ihan tyytyväinenkin niihin tuloksiin, mutta sitten sä et oikeastaan edes tiedä, että mikä on se niin kuin logiikka, millä se tekee niitä päätöksiä, että jättääkö se sieltä pois hakijoita pois. Ja pahimmassa tapauksessa se voi olla enemmän niin kuin puolueellinen kuin jopa ihminen, riippuen siitä datasta. Mutta ne on myös aiheita, mihin me sivutaan tuossa niin kuin palaverin loppupäässä vähän enemmän. Sitten on ehdokkaalle kommunikointi. Tämä on myös semmoinen, että mitä mä muistan, että ihan pari vuotta sitten on ehkä ensimmäisimpiä sellaisia, missä AI:ta on tullut jo mukaan ja ollut tuotu niin kuin personalisoituihin viesteihin sillä, ja toki se on elänyt niin kuin kanssa aika paljon. Onko sulla tässä, hyödynnettekö te millään tavoilla tässä jotain niin kuin työkalua? Joo, kyllä niin kuin tässä jälleen paljon. Täällä on mun mielestä kaksi tasoa, että ihan tietopaperus se, että, niin kuin, että kuinka kirjoitetaan vaikka viikkoupdateja kandidaateille tai muuta on mielenkiintoinen, mutta sitten mun mielestä toi niin kuin kaikista mielenkiintoinen use case, missä säkin puhuit, on jopa niin personoitu viestintä, eli niin kuin sanotaan, miten mä näen tänne, että tämä päässä niin menee tulevaisuudessa, on tietyllä tapaa se, että meillä on niin kuin ATS, sanotaan, että Jobilonen sisällä, niin meillä on niin kuin kaksi datapistettä karkeasti, eli meillä on tietyllä tapaa ne asiat, mitä me odotamme kandidaatista, ja sitten meillä on tietyllä tapaa ne datapisteet, mitä kandidahakemuksesta tai CV:stä tulee irti, ja sitten jopa, että niin kuin AI löytää niiden välillä joko matchin, jolloin ihminen pääsee meidän intropuheluun, tai toteaa, että hei, täällä ei ole matchia, mutta se AI osaa jopa tunnistaa, että mistä syystä ei ole matchia, ja osaa viestiä näistä asioista, vaikka siinä ei kiitos viestissä. Mä uskon, että aika pian ollaan niinku siinä tilanteessa, niinku, että meillä on itse, että ihminen vaikka kurkkaa nopea sen viestin, että hei, vaikuttaa hän tämä fiksulta ja niinku lähettää. Mutta kyllä varmaan jossain kohtaa siinä, että sitten vaan niinku järjestelmä automaattisesti lähettää ne ei kiitos viestit räätälöidysti, mikä on mun mielestä niinku tosi kiva, koska mä uskon, että se on kandin palvelu siinä mielessä, että kandi saa relevanttia feedbackia hänen osaamisesta suhteessa muihin kandeihin ja siihen rooliin. Ja sitten taas niin kun, fakta nyt vaan on se, että jos oltikin tehnyt rekrytointia ja saanut 200 hakemusta, niin sä tiedät tosi hyvin, että sä et vaan voi jokaiselle 200 laittaa niin personoitua feedbackia itse manuaalisesti. Sä et mitään muuta kerkeiskä tekee kuin sitä. Niin tämä on tosi mielenkiintoinen kanssa. Joo, samaa mieltä on siinä. Se on kumminkin tärkeää, että kandidaattikokemuksessa, että sieltä saa jonkinlaisen viestin että tulee joku viesti, mikä tulee kaikille, niin se on parempi kuin ei tule mitään viestiä, mutta jos se on jollain tavalla personoitu, niin kyllä siitä jää erilainen jälki siihen. Ihan samaa mieltä on siinä kyllä. Sitten on toi monimuotoisuuden oikeudenmukaisuuden lisääminen. Tämä on myös semmoinen, että tämä on ehkä semmoinen, missä minulla on itsellä vähän enemmän ehkä kysymysmerkkejä, että millä kaikilla tavoin sitä tulee. Mulla tuli itsellä mieleen, että niin kun jos termi anonymisoitu rekrytointi on tuttu, mä en tiedä, oletteko ikin sitä itse kokeillut, onko suunnitteilla. Se on semmoinen, mitä yritykset tällä hetkellä kanssa kyselee paljon, mutta sen toteuttaminen on vähän silleen työlästä tällä hetkellä. Niin se on semmoinen, millä muu tulee semmoinen olo, että siihen kun AI:ta saa, niin sitä tulee varmaan käyttää enemmän. Jee, tämä on tosi mielenkiintoinen tämä bias-keskustelu siinä, että tietyllä tapaa monethan, ketkä tekee rekryjä ammatikseen, niin on saattanut käydä jopa tämmöisen bias-koulutuksen, niin se on, missä opitaan siihen, että hei, meillä kaikilla on biaseja. Kyllä se on niin kuin fakta, että jos mä nyt mietin, kun mä rekryyn ihmisiä vaikka meidän tiimiin, niin helposti tykkää itsensä kaltaisista tyypeistä. Tosi helposti tulee, jos ihminen on merkittävästi nuorempi tai vanhempi tai
eri taustasta tai nimi kuulostaa oudolta, niin vaikka jopa niin tiedossa siis ajattelet, että ei tämä millään tavalla vaikuta, niin jos oikeasti ajattelet, että se ei millään tavalla vaikuta, niin sulla on tämmöinen biassi siinä, koska sitä on vaan tutkittu, että kaikilla meillä ihmisillä on biassi, ei turha niin kuin yrittää olla eri mieltä siitä. Mutta ehkä se, niin kuin, missä tulee tämä niin kuin mielenkiintoinen, miten AI on tässä, niin jos me mennään takaisin kakkosvaiheeseen, vaikka hakemusten seulontaan, niin nyt kun meillä niin kuin tällä hetkellä vaikka ihminen tekee sen manuaalisesti, niin siellähän on se biassi olemassa aivan varmasti. Eli meillä helposti saattaa tulla niin kuin, jopa virheitä ihan vaan siihen pohjautuen. No sitten AI:hin liittyen, minusta kuulee kahdenlaista väitettä. Toisaalta kuulee sitä, että no hei, kun AI tulee, niin sillä ei ole biasseja. Eli se tekee niin kuin oikeudenmukaisempia valintoja. Mutta sitten meillä tulee se ongelma, että kuka sen AI on kouluttanut, niin käytännössä jos me mietitään, miten AI toimii, miten tietomallit toimii, niin tietomallithan toimii tasan tarkkaan siten, että se etsii kaiken internetissä olevan tiedon, ottaa sen pohjaksi ja toki niin kuin oppii sen pohjalta itse. Mutta sitten taas me mietitään sitä, että mitä se internetissä on, niin se on ihmisen laittamaa ja jälleen siellä on se niin kuin bias taustalla. Tässä tullaan niin kuin tähän, että kun se Google Translateen vaikka heidät, että hän on lääkäri, niin Google Translate kääntää sen he is a doctor, mutta kun sä laitat, että hän on sairaanhoitaja, Google Translate kääntää sen she is a nurse, niin siellä on niin kuin ihan törkeä biassi olemassa taustalla, ja kyllä se vaan näkyy niin kuin AIs. Mä uskon, että se voi tehdä hyviä juttuja, mutta tässä mä uskon, että meillä on vastuu siinä, että mitä niin sanotusti tietoa me syödetään sinne alun perin, niin kuin vaikka päätöksenteon, on tueksi, niin mutta on tosi mielenkiintoista. Tässä mä oon jutellut hyvin monia kertoja ihmisten kanssa, ja tosi jännä aiheen. Niin on, ja mä oon niinku ihan saman linjoilla, että siinä on se pitää just miettiä tarkkaan se, että mikä se data on, niin sun pitää olla perillä siitä, että millä tavoin se toimii, että muuten toi voi, tai AI voi viedä sut aika nopeastikin sit mettään ja saada sut tekemään vielä enemmän niinku siiloutuneempia päätöksiä siinä. Mutta just on sanonut, missä on myös rekrytoinnissakin tänä päivänä, että miten se yleensä toimii yrityksillä, on just se, että he joutuu kysyä paljon erilaisia kysymyksiä, millä ne saa sen X määrän dataa, että rekrytoija voi tehdä sitten sen päätöksen, että halutaanko me jutella tämän henkilön kanssa, mutta he ei voi katsoa CVtä, koska jos katsoo CV, ne näkee tietoa, mikä tekee siitä ei-anonymisoidun. Niin sitten siinä vaiheessa, kun saadaan AI jollain tavalla, että se pystyy sieltä screenaamaan sen CVn ja tuoda vaan niin kuin koulutukseen ja kokemukseen liittyviä tietoja, niin silloin me pystytään tekemään siitä anonymisoivasta rekrytoinnista myös aika jouheva prosessi, niin mä luulen, että se on semmoinen, joka tulee lisää sitä sitten enemmän. Ja sitten viimeinen on toi data ja analyysi. Tämä on myös semmoinen, mistä kysytään aika paljon niin kuin mulla ja niin kuin yrityksillä on tosi paljon dataa, rekrytointiin liittyy tosi paljon dataa. Mekin niin kuin tehdään personoituja niin kuin analyysejä asiakkaalle, mutta on niin kuin paljon dataa tavallaan vieläkin, mihin ei päästä käsiksi niin hyvin. Niin kuin, että mä luulen, että AI tulee tätä muuttaa kanssa ja antaa niin kuin uusia mahdollisuuksia siihen. Ihan varmasti. Kyllä se on, niin kuin, musta tuntuu, yksi tämmöinen aika ylivoimainen käyttötarkoitus AIlle, sekä duunis että vapaa-ajalla, on jopa isojen tietomassojen käsittely. Ja jos me nyt mietitään dataa ja analyysejä, niin sen lähtökohtaisesti on isojen tietomassojen käsittelyä. Ja se, että nykyään sä voit tehdä paitsi, että sulla voi olla ATS sisään rakennettuna, mutta sitten on niin kuin tosi paljon muita työkaluja, mistä sä voit ikään kuin kysyä tietyllä tapaa. Eli sä annat, hei, tässä iso datasetti sulle, ja sitten sä voit kysyä mitä tahansa kysymyksiä, mitä sä ikinä haluat. Kun otetaan niin kuin esimerkkinä, miten mä taas uskon, että se menee, niin meillähän on ATS, meillä on kaiken maailman niin kuin, mitäs nämä on? Siis tämmöisiä, tulipa aivopiero. Siis tämmöisiä niin kuin datanäyttöjä tietopaa, että hei, keskimääräinen time to hire on tämmöinen tai näin, mutta se alkaa niin kuin mennä siihen suuntaan, että sä voit kysyä AI:lta jonkun tarkan kysymyksen. Eli tiedät, mä vaikka oletan, että teillä tulee tulevaisuudessa olemaan, että Jobilla on niin oikeassa yläkulmassa on boksi, missä voit kysyä mitä tahansa. Ja sä voit kysyä sieltä, että tiedät, suoraan vaan, että hei, mikä oli meidän offer acceptance rate viime vuonna? Ja sitten sieltä tulee vastaus niin kuin boom. Tai sä voit kysyä, että mistä syystä kandidaatit kieltäytyivät meidän työtarjouksessa? Mikä oli top 3 syytä? Tai sä voit kysyä, että kuka hiring manager sai kaikista parhaat kandipalautteet? Niin kuin, ja kaikki tommoset. Ja sulla ei enää tukka ole niin kuin semmoisen data dashboardia siellä,
vaan sulla tulee tämmöinen unlimited data-pankki, millä sä voit kysyä kysymyksen kun kysymyksiä ja saat niin kuin vastauksen nap siihen. Ja toi on mielenkiintoista, koska sanotaan historiassa, vaikka kun on HubSpotin päälle rakentanut data-dashboardeja ja kipuillut sen kanssa, kun on pitänyt yhdistellä niitä datalähteitä itse, ja kun AI tulee ja tekee ton, niin se helpottaa, ja mä uskon, että se tekee niin kuin rekryfunktioista entistä niin kuin datajohdetumpia kanssa, mikä on mun mielestä tosi, tosi hyvä muutos. Niinpä, se on ihan totta. Se kyllä niin kuin vie sitä yhden stepin enemmän yksinkertaisemmaksi sitä datan analyysiä. Sun ei tarvitse itse niitä käkkyröitä enää niin paljon ymmärtää. Tai jos sä et ymmärrä sitä, sä voit tarkentaa sitä, niin kuin, että sä pääset siihen jutun juureen. Niin se on kyllä varmasti niin kuin hyvä ominaisuus. Sitten kertauksena vähän, että mitkä ne tekoälyn suurimmat hyödyt on ja minkä takia sit yritykset on lähtenyt sitä niin paljon tutkimaan ja investoimaan, on just se, että parantunut tuottavuus ja tehokkuus, ajankäyttö ollaan saatu vähennettyä erilaisten prosessien osalta. Ja siitä syystä niin ollaan onnistuttu vähentää kuluja ehdokkaiden niin kuin houkuttelussa ja eri rekrytointiprosessien toteutuksessa. Ja sitten parantunut kandidaattikokemus, enemmän personoituja viestejä, enemmän kommunikoitu kandidaatin kanssa ja saatu siitä jouhevampaa. Ja sitten ollaan myös pystytty tekemään parantuneita palkkauksia sitten perustuen siihen dataan ja hyödyntää sitä AI-teknologiaa. Tämä on niitä, mitä kuulee aika paljon ja niin kuin, tai ainakin itse kuulee, miksi AI on tosi hyvä. Hyvää, mitä hän onnistunut tekemään hyvin siinä. Mutta sitten jos me mennään siihen, että onko siitä olemassa mitään haittaa, ja vähän tuossa sivuutettiinkin siinä, että siihenkin liittyy niin kuin kaikenlaista tavallaan uutta, niin tekoälyyn liittyviä huolia, mitä ollaan tuossa tutkittu, on se, että yli 40% ylimmistä johtajista on huolissaan siitä, että yritykset tulee olemaan liian riippuvaisia sitten tekoälyteknologiasta. Sitten melkein 1/3 on huolissaan nimenomaan siitä tekoälyisyyden puolueellisuudesta, että miten se tulee toimimaan. Sitten 33% johtajista ja lähes 80% työntekijöistä on huolissaan siitä, että tekoäly vähentää jollain tavalla sitä inhimillistä työvoimaa. Ja sitten 30% yrityksistä on huolissaan tuosta disinformaatiosta, mitä tekoäly avulla sitten pystytään tuottaa. Tuossa sä vähän sivuutitkin niin kuin, nopeasti huolia tuossa, mutta onko sulla silleen, mitä sä itse mietit niin kuin Talent Bean toimitusjohtajana, mitä huolia sun liittyy nimenomaan tekoälyyn tällä hetkellä? Kyllähän niin kuin sanotaan, nämä on ehdottomasti tuttuja, mutta sitten yksi, mikä on niin kuin tosi mielenkiintoinen, jopa niin kuin kaikki tämä juridinen ja datan säilöntään, datan jakamiseen liittyvät jutut. Me itse just tehtiin pieni hanke meidän omaan niin kuin privacy policyin meidän juristien kanssa tähän aiheeseen liittyen nimenomaan, että mitä tietoa saa jakaa tekoälylle, miten sun pitää informoida kandidaatteja siinä, jos sä jaat tekoälylle juttuja, jos tekoäly auttaa sua päätöksenteosta. Miten se vaikuttaa, jos tekoäly auttaa päätöksenteossa vs. jos tekoäly tekee päätöksen sun puolesta vaikka palkkauksiin liittyen, niin toi on niin kuin tosi mielenkiintoinen ja tuolla musta tuntuu, että ongelma on se, että tämä on niin uutta, niin tietyllä tapaa toi niin kuin lakipuoli tulee jäljessä niin kuin asioihin liittyen, että se on ehkä semmoinen, mikä niin kuin itsellä on ollut kaikista eniten työpöydällä ja asia, mitä niin kuin asiakkaat on kaikista eniten just kysynyt, että no miten vaikka just kandidataa, että missä se elää, miten sitä jaetaan niin kuin tekoälylle. Mä luulen, että noi on niitä. Ja sitten ehkä jos mietit inhimillistä osioa, niin se on kyllä semmoinen, niin kuin, mistä on myös paljon puhetta tietyllä tapaa, että miten me varmistetaan edelleen ihmisten väliset kohtaamiset ja rekrytointi on inhimillistä ihmiseltä ihmiselle. Mutta kyllä mä samaan aikaan niin uskon, että tämä tulee tosi, tosi nopeasti ja voimakkaasti muuttuu markkinana. Rekrytoijan duuni tulee olemaan tosi erilaista muutaman vuoden päästä, mitä se on tänä päivänä. Kyllä me on niin kuin vaikka viimeisen 2 vuoden aikana nähty tosi isoa muutosta ennen kaikkea siinä, että mihin sitä aikaa käytetään. Että monet manuaaliset jutut tulee poistumaan niin sanotusti ja sitten se taas tuo niin kuin aikaa niihin arvokkaisiin kohtaamisiin. Niin, nimenomaan. Joo, samaa mieltä mä oon kyllä tuossa. Ja varmasti tuo tekoäly, niin kuin tuossa tavallaan huoli on aiheellinenkin siinä, että varmaan tulee vähentää inhimillistä työvoimaa jollain tavalla, mutta luultavasti sitä avaa myös toisenlaisia niin kuin työpaikkoja ja sitten erilaista, että se työ vaan tulee muuttuu muotoa, että kyllä työtä niin kuin, varmaan aina tullaan jonkinlaista täällä tekemään. Et silleen. Mutta nimenomaan, että siinä on sitten mahdollisuus siinä, että pystyy justiin noihin inhimillisiin kohtaamisiin ja noihin panostaa sitten enemmän. Niin se on kyllä hyvä.
Sitten jos puhutaan vähän tuosta vastuullisesta tekoälystä, vähän tuossakin sivuutettiin, mutta nimenomaan tämä etiikka ja puolueellisuus. Tässä on nyt muutamia tällaisia kysymyksiä tai ehkä kuulijoille niin kun parempi. Nämä on sellaisia kysymyksiä, mitä kannattaa pohtia, kannattaa ottaa ylös. Te saatte tosiaan myös tämän presentaation tämän jälkeen, että ei välttämättä tässä tarvitse niin kun niitä kirjoitella, mutta siinä vaiheessa, kun te otatte itse käyttöön tekoälyä tai mietitte ihan samaksi rekrytoinnissa, vaikka jossain muissa yrityksen prosesseissa, niin hyvä kysyä, niin kun ottaa askel taaksepäin ja kysyä itseltä muutama kysymys, miten niin kun, Samuli, sulla toi, mitä sä oot ehkä kuullut niin kuin etiikasta ja puolueellisuudesta niin kuin ylipäätänsä markkinoilta ja tuolta, ja sit mitä sä ehkä itse mietit tuossa tekoälyn käyttöönotossa? Joo, no kyllä nämä on mun mielestä niitä hyviä kysymyksiä nimenomaan, mitä ollaan itseltä paljon kysytty. Me tehtiin vaikka niin itselle tämmöinen ohjeistus niin sanotusti niin kuin etiikkanäkökulmasta tekoälyyn liittyen justiinsa. Meidän porukalle käytiin yhdessä lävitse, niin sitä kyllä niin kuin ennen kaikkea tultiin paljon pohtiin. Mun jotenkin oma ajatus tähän liittyen on, että joo, tätä vastaan voisi taistella, mutta kyllä tämä nyt näyttää siltä, että tämä tulee muuttamaan työelämää aika paljon ja halutaan olla mukana siinä aallossa, mutta mun mielestä nimenomaan niin kuin nämä aiheet, joista tänään ollaan puhuttu, ennen kaikkea se datapuoli mun mielestä on niin kuin kaikista Kyllä. mielenkiintoisin. A, mihin me jaetaan sitä meidän omaa dataa, mutta sitten toi niin kuin B, että mihin dataan tekoäly pohjaa päätöksensä, että meillä on siellä niin sanotusti fiksua dataa taustalla, Kyllä. eikä niin sanotusti huonoa dataa taustalla, mikä tekee tosi ikään kuin huonoja valintoja vaikka tasa-arvon näkökulmasta, niin no on mun mielestä niin kuin tärkeimmät jutut, mitä itse olen pohtinut aiheeseen liittyen. Joo, kyllä. Mäkin tavallaan painotan sitä, että ymmärtää sen datan, mitä siellä on ja miten se on koulutettu, että ei just käy silleen, että sinne vaan syöstään kaikki data ja sitten se tekoäly lähtee toimimaan ja sitten ei välttämättä saada niitä tuloksia, mitä halutaan, tai sitten saadaan ne tulokset, mutta me ei tiedetä tavallaan, millä hinnalla me ne tulokset saadaan siellä. Ja toinen, niin kun, no toikin, että miten se vaikuttaa nykyisiin työntekijöihin, siellä kanssa kannattaa olla semmoinen, mikä niin kun, mitä miettii. Ja toi, mitä säkin sanoit, että sisäisesti niin kun luo jotkut pelisäännöt tavallaan, että kun niitä ottaa käyttöön, niin se on myös mun mielestä tärkeää, ettei vaan heti hyppää hevosen selkää ja lähde ratsastaa. On varmasti niin kun on tekoäly vähän samalla lailla kuin internet silloin, kun se aikoinaan tuli, että, niin kun, että se tulee ja se on niin kun tullut jäädäkseen tänne jollain tavoilla. Että sitten vaan, että paljastaa sen tavallaan käyttöön oikein ja silleen, että se palvelee niin kuin hyvin. Mutta noin niin kuin seuraavassa slaidissa puhutaankin vähän noista tietosuoja-asioista, noin niin toi on myös mielenkiintoista, että minne se data menee, kuka se itse asiassa sen datan oikeasti omistaa, ja niin kuin nämä on mielenkiintoisia kysymyksiä, niin kuin säkin just sanoit, niin lainsäädäntö tulee varmasti tässä jäljessä, tai kehittyy niin kovaa koko ajan, että tavallaan, että miten sitä sitten tavallaan tulkitaan. Mutta tosiaan tietosuojanäkökulmista, niin tutkimukset sanoo, että yksi kolmasosa yrityksistä ilmaisee, että ne on huolissaan tietoturvasta ja yksityisyydettä. Ja sitten nimenomaan vähän, mitä tuossakin sanottiin, niin hyvä kysyä, että tietääkö, mitä siellä datalla oikeasti tapahtuu, miten sitä käsitellään, mihin se tallennetaan, mihin sitä käytetään, kenellä on pääsy siihen dataan. Varsinkin kun puhutaan rekrytoinnista, niin käsitellään kuitenkin aika sensitiivistä dataa, niin erityisesti sen kanssa niin pitää olla tarkkana, että se ei päädy jonnekin paikkaan, mihin se ei saa päätyä. Ja hyvä pitää mielessä, että kaikki tekoäly ei ole GDPR-yhteen sopivaa, varsinkin kun nyt ollaan rekrytointialalla, niin GDPR-lainsäädäntö pätee niin kuin aika vahvasti meihin, niin että siinä kanssa niin kuin varmistaa sen, että ollaan GDPRn oikealla puolella, kun otetaan niitä tekoälytoimintoja käyttöön, ja se, niin kuin, mitä suosittelen vahvasti, että pysykää vaan niin kuin laista ja säädöksistä niin kuin ajan tasalla, että noi on semmoisia, jotka tulee elää tässä varmaan niin kuin ihan varmaan tyyli joka kuukausi jollain tavalla, ja niitä päivitellään menemään, ja varmaan GDPR, mikä elää jo omaa elämänsä, niin varmaan alkaa elää omaa elämänsä vielä enemmän tuon tekoälyn myötä, niin sitten esimerkiksi tuo EUn tekoäly AI-akti, niin se on semmoinen, mitä kannattaa seuraa. Onko sinulla Samuli jotain muita tämmöisiä, mitä sä seuraat, tai niin kun, mihin ehkä kiinnittää huomiota tietosuojan niin kun näkökohdissa? Ehkä omia vinkkejä, ymmärrän, että välttämättä halus sanoa jotain, että tehkää näin, mutta niin. No, se on mun vinkki on se, että sulla kannattaa olla tietosuojan erikoistunut juristi, jos mitään tähän liittyvää niin kun alat enemmän tutkiin. Että en ole itse asiantuntija ja sen takia tietopaa niin kun näihin GDPR-juttuihin ja tietosuojajuttuihin. Niitä itse käytämme ulkoista apua nimenomaan niin kun tosta syystä, että toi kehittyy ihan jäätävää vauhtia ja tulee säädöksiä, tulee uusia lakeja jatkuvasti, niin se on ihan
pääpäiväduuni, niin se pysyy kärryillä Niin, niissä, ja niin tota, varmasti, sen joo. takia käytetään itse ainakin ulkoisia esiin sitten noihin juttuihin. Kyllä, ja meilläkin on sisäisesti justiin lakipuoli ihan tuota varten ja GDPR-puolta varten, että ne on niin laajoja asioita, että eihän siinä oikein ehdi tehdä mitään muuta kuin jos sä perehdyt niihin, ja sitten meidänkin roolit on vähän kumminkin tänne muuhun sektoriin liittyen. Mutta oikeastaan siinä, niin jos mennään ihan webinaarin avainkohtiin vähän kertauksena, että mitä tässä ollaan käyty läpi tässä 40 minuutissa, niin se, että kun tekoäly otetaan käyttöön, niin tätä nyt mä en usko, että voi sanoa niin oikeastaan liikaa, niin se tarvitsee korkealaatuisdataa, että se voi tuottaa korkealaatuisia tuloksia. Se määrittää hyvin paljon, että mihin suuntaan se lähtee tavallaan elää se tekoäly ja miten se sitten vie niitä prosesseja eteenpäin. Ja sitten se, että pysähtyy miettimään, että mihin sitä tekoälyä käytetään ja mihin tarkoitukseen, miten tämä oikeasti, niin kun, että teillä on ylipäätänsä selkeä kuva siitä omista prosesseista, että näin tämä toimii tällä hetkellä, me halutaan hyödyntää tekoälyä tässä niin kun näissä ja näissä aspekteissa ja sitten tavallaan tuo sen siihen mukaan jollain tavalla, eikä vaan niin kun länttää sitä prosessia sinne silleen, että niin kun ei välttämättä ymmärrä, miten se menee, niin se kanssa niin kun, aika voimakkaasti tavallaan työkalustolla on kyseessä, niin se, että se miettii kunnolla, kun se implementoidaan, niin on niin kun, hyvä tai tärkeä asia. Ja sitten niin kuin Samulikin aikaisemmin vähän sanoi, niin luo sisäiset ohjeet sille tekoälyn käytölle ja pysy ajalla siitä lainsäädännöstä. Et ylipäätänsä sekin on ihan hyvä, jos miettii vaikka ChatGPT:tä, mitä itsekin tulee käyteltyä tuossa niin kuin työn ohella nykyään aika paljonkin, niin siinä on ihan hyvä pysähtyä ja miettiä vähän, että mitä dataa sinne laittaa. Tavallaan aika helposti voi huomaamattomasti laittaa jotain dataa vaikka sinne, mikä ei niin kuin ole ihan niin kuin oleellista laittaa sinne ja minne sekin päätyy, niin sitä ei niin kuin tällä hetkellä oikein tiedä, niin siinäkin kannattaa olla vähän silleen tarkkana käyttää vaan semmoista niin kuin yleistä dataa ja hyödyntää sitä siinä. Ja sitten vielä enemmän sitten, kun niin kuin implementoi sisäisiä prosesseja liittyen siihen. Noin on, mitä mä löysin tai mitä mä halusin painottaa niin kuin avainkohdiksi. Onko sun noiden lisäksi, Samuli, herääkö sulle jotain niin kuin muuta mieleen, mikä on myös hyvä ottaa kuulijoille haltuun? No ei, mun mielestä tässä on ytimekkäästi, ja ehkä sitten loppuun tosissaan, jos kuulijoilla on mitään kysymyksiä, mä ainakin katsoin chattipingasta, ja tuli yksi kysymys jo, Joo. ja jos lisää tulee, niin pistäkää tulee, niin mielellään käydään niitä lävitse kyllä. Kyllä. Hei, tähän loppuun, niin mitä tapahtuu seuraavaksi? Kaikki, jotka on tähän osallistunut, niin tallenne lähetetään osallistujille. Sitten tämä esitys, minkä olette nähnyt, se lähtee tulee teille. Molempia saa jakaa eteenpäin henkilöille, jotka uskovat, että siitä voisi olla hyötyä, ja toivonkin sitä, että jaatte eteenpäin. Ja sitten me Jobilonille me jaetaan materiaalia niin kuin ylipäätänsä, että voitte vastuullisesti ottaa tekoälyä käyttöön niin kuin yleisluotoista niin kuin rekrytointiin liittyvää materiaalia, niin toivottavasti siitä on teille hyötyä sitten tästä eteenpäin. Ja sitten voitaisiin mennä noihin kysymyksiin, katsotaan vähän, että mitä siellä on tullut. Tuossa. Tuo sanotaan, että mainitsitte jotain ominaisuuksia on tulossa Jobilanin käyttäjällä, mutta miten itse Jobilan ja TalentBee käytätte tekoälyä yrityksenä? Haluatko vaikka Samuli vastata eka siihen? Joo, no mä varmaan kerroin tosiaan monia niin kuin esimerkkejä, missä me käytetään, mutta ehkä vielä kertauksena muutamat, niin Jasperaita käytetään tosi paljon sisällön tuotantoon, rekrytointijutuissa ja työnantajabrändien rakentamisessa, Fireflies AI:tä tai Woodpecker IO:ta käytetään tosi paljon haastatteluiden tallentamiseen, yhteenvetojen tekemiseen sieltä. Sitten toki niin kun application tracking systeemien sisällä olevia tekoälyominaisuuksia. Me tyypillisesti mennään asiakkaiden application tracking systeemiin, niin sanotaan on käytetty Jobilon niin varmaan kaikkia kilpureita ja kaikkien AI-juttuja, mitä siellä niin kun kilkatteita löytyy. Ja sitten toki niin kun vielä meillä niin kun rekrytointien lisäksi käytetään tosi paljon kuin meidän myynnissä ja markkinoinnissa erilaisia työkaluja. Videopuoli varsinkin markkinoinnissa on semmoinen, missä niin kuin AI-puoli kehittyy tosi kovaa vauhtia, ja sen avulla saadaan niin kuin merkittävää tehokkuutta niin kuin videoiden tuottamiseen markkinointijuttuihin, sekä omassa markkinoinnissa että employer branding jutuissa. Mites teillä, Elias, onko jotain erityisiä nostoi tuohon kyssäriin?
No meillä on muutamia asiakkaita. Meillä on tavallaan kahdenlaisia. Meillä on nykyään tosi paljon partnereita, jotka toimittaa jotain tiettyjä AI-ominaisuuksia. Sitten sen lisäksi me kehitetään Jobilonin omaa AI-ominaisuuksia työkalu. Niitä on nyt enemmän tulossa just niiden Q2 ja Q3 aikana. Mitä me Jobilonin sisään ollaan tuomassa, niin me tuodaan just siihen, että pystytään luomaan niitä työpaikkailmoituksia tai pystytään peilaamaan sitä AI:ta siihen työpaikkailmoitukseen. Me ollaan ihan tietoisesti siinä otettu pari askelta taaksepäin. Me tiedetään, että muutamilla toimijoilla jo tämmöisiä on, mutta nimenomaan sen takia, että meillä on aika isoja asiakkuuksia ja me halutaan varmistaa nimenomaan se, että se toimii oikein, se data on laadukasta ja se tavallaan niin kuin oikeasti hyödyntää sitä ja niin kuin, että siitä on apua siinä prosessissa. Niin se on semmoinen yksi ominaisuus, mihin meillä on tulossa. Meillä on myös tulossa tuohon screenaukseen liittyen kanssa, että pystytään niin kuin AI:ta hyödyntää siinä, seulomaan kandidaatteja oikein, pystytään auttamaan heitä niin kuin, vastaa kysymyksiin, painottaa niitä tietyllä tavalla ja niin kuin, tai pisteyttää tietyllä tavalla sen AI:n perusteella. Just silleen, niin kuin, että helpottaa rekrytointia, että saa suoraan niin kuin yleisnäkemyksen siitä, niin kuin, että mitkä kandidaatit voisivat olla hyviä siihen jatkamiseen. Sitten nimenomaan organisaatioilla, joilla on paljon niin kuin, hakemuksia, tulee paljon, paljon niin kuin, kun tulee paljon hakemuksia, niin tämä on semmoinen, missä on eniten kysytty, että onko tähän jotain apua, koska se on niin kivuliasta ollut niin kuin ennen sitä kohtaan. Sitten meillä on näitä partnereita siinä, niin jos miettii vaikka toi, kun puhuin aikaisemmin siitä, että on se, että pystyy soittamaan, niin meillä on siihen toimijoita, että meillä on joitain yrityksiä, jotka hyödyntää tätä, niin se on tavallaan, että se on integroitu se ominaisuus Jobiloniin, ja sitten on niin kuin, muita niin kuin chatti-ominaisuuksia tähän, mitkä ei ole, niin kuin, ne ei ole meidän oma kehittäisiä, vaan niin kuin, ne on joku AI-toiminnallis, vähän niin kuin sullakin vaikka Jasper-aiheen, joku tietty hyvin yksittäinen segmentti, minkä joku hoitaa tosi hyvin, niin me integroidaan se, tai ollaan integroitu niitä Jobiloniin, että sitten yritykset voi ottaa sen ominaisuuden käyttöön, mutta se ikään kuin on osa Jobiloniin, että loppukäyttäjä ei huomaa sitä, että me siirryttiin johonkin toiseen niin kuin käyttäjään. Niin nämä on semmoisia, mitä me ollaan kanssa nyt niin kuin otettu käyttöön ja tuodaan, ja näistä me varmasti puhutaankin enemmän tuossa niin kuin varmaan kesälomien jälkeen siinä. Hyvä. Sitten täällä on kysytty Samuli sulta, että Samuli, mikä on rekrytoinnin tulevaisuus? Tarvitaanko rekrytoijaa enää, kun tekoäly on käytössä niin paljon, vai muuttuuko vain heidän työnkuvansa? No, mä tykkään ajatella näin, että tekoäly itsessään ei tule viemään rekrytoijan duunia, mutta rekrytoija, kuka käyttää tekoälyä, tulee viemään rekrytoijan duunin, kuka ei käytä tekoälyä. Ja se mitä niin kuin mä näen tapahtuvan, on tietyllä tapaa, että jos me katsotaan nyt, niin kuin, mä katsotaan meidän skeneen ennen kaikkea, niin kuin tekkifirmat, haetaan tosi haastavia senior-tekkityyppejä tai tosi haastavia go-to-market-rooleihin tyyppejä. Ja katsotaan, että montaako rekrytoija tyypillisesti pyörittää silleen, että se prosessi pysyy tosi laadukkaana, niin sanotaan, että me puhutaan 3-5 rekrytointi on kerrallaan päällä yhdellä rekrytoijalla. Niin se, mikä niin kuin mun ajatus on nimenomaan, on se, että kun tekoäly tulee entistä enemmän, niin se tulee poistamaan manuaalisia työvaiheita tosi paljon, eli tietyllä tapaa se tehokkuus, millä rekrytoija voi pyörittää niitä rekrytoprosesseja, tulee paremmaksi, ja sitä kautta rekrytoijalla voi olla useampia projekteja pöydällä. Mitä tämä tarkoittaa niin kuin rekryfunktioiden näkökulmasta, on nimenomaan se, että jos aikaisemmin sä oot tarvinnut 10 hengen rekryfunktion pyörittää sun yrityksen rekryjä, ja sä pystyt tekemään sen puolet tehokkaammin, niin sä tarvitkin 5 hengen rekrytiimin enää pyörittää sen saman määrän rekryjä, niin toi on mun vahva veikkaus, mitä siellä tulee tapahtuun. Joo. Mielestäni on ihan hyvin tiivistetty tuohon, mitä sä sanoit, että rekrytoija, joka käyttää AI:ta, niin tulee viemään rekrytoija, joka ei käytä AI:ta paikkaa, mutta sitten rekrytointi tai rekrytoija, niin se tulee pysymään siinä kanssa. Hyvä. Sitten tuolla, että onko teillä vastuullisesta AI:sta saatavilla jotain tietopankkeja vai mistä löytyy se lisätietoa vastuullisesta AI:sta? Meillä on ainakin Jobilonilla, meillä on nettisivuilla, siellä on tämmöinen siellä oikealla yläkulmalla tämmöinen niin kuin resurssit kohta, niin sinne sieltä pystyy, niin kuin, se on minne myös tämä webinaari niin kuin tulee. Sitten kanssa näkyviin toki te saatte siihen niin kuin ihan sähköpostiin viesti, mutta sieltä löytyy erilaisia tällaisia, niin kuin, mitä me tehdään markkinointitutkimuksia, mitä liittyen tähän, ja tuo vastuullinen AI on semmoinen, mihin me ollaan puhuttu siitä niin kuin tässä keväällä tosi paljon, niin siellä on erilaista materiaalia siihen. Mä en tiedä, Samuli, onko teillä jotain siihen, tai tiedätkö ylipäätänsä jotain, niin kuin, mistä löytyy vastuulliseen AI:seen liittyvää hyvää materiaalia? Siis Google laittaa, niin löytyy jotain. Mulla ei ole mitään suoraa suositusta. Yksi, minkä voin niin kuin sanoa vinkkinä, jos kiinnostaa vaikka nähdä, että miltä voi näyttää niin kuin rekrytointi
alalla tietyllä tapaa tämä niin kuin sisäinen AI-ohjeistus, missä on etiikkaan liittyen. Mä mielellään jaan meidän oman, se ei ole missään julkisessa, mutta mulle voi heittää vaikka linkkarissa Samuli Salonen viesti, että hei, olisi kiva saada teidän AI-ohjeistus, niin mä mielellään kyllä linkkailen sitä kautta, jos haluaa sitä kautta saada niin kuin esimerkkiä, että miltä ikään kuin semmoinen voi näyttää sisäisen ohjeistuksen näkökulmasta, niin mielellään laitetaan jakoon kyllä. No niin, kiva kuulla. Sitten on siellä kysytty Margareetta, että miten tekoälyä voi hyödyntää sourcauksessa halutun kohderyhmän tavoittamisessa? Joo, no se on pari mun mielestä tosi mielenkiintoista juttua. Yksi on tietysti, monethan käyttää LinkedInin sourcauksessa. Siellä kehittyy kyllä jatkuvasti myös niin kuin LinkedIn kehittää AI-hakuominaisuuksia. Sitten toinen, mitä me ollaan vieläkin testattu viime aikoina, on tämmöinen kuin People GPT, chat GPT:n päälle rakennettu tämmöinen People-platformi, mitä kautta voit hakea ihmisiä. Se on mun mielestä tosi mielenkiintoinen. Ja sitten ehkä vielä viimeinen, vähän riippuen mihin vedetään sourcauksen raja, että laitetaanko me tuohon kontaktointiin, mutta niitä on tosi paljon sitten jopa tämmöisiä platformeja, minkä päälle sä voit rakentaa erilaisia niin kuin sequenssejä, monikanavaista kontaktointia, AI-avusteista kontaktointia, vaikka semmoinen kuin HireSuite on ihan mielenkiintoinen platformi siihen liittyen, minkä suosittelen kurkkailemaan. Mihin, ihan mielenkiintoista, mihin platformeihin sit se niin kun menee sieltä? No vaikka siis se HireSuite, niin se siis käytännössä idea on se, että siellä niin kun on ikään kuin data vedetään usein niin kuin LinkedInistä, mutta sitten se idea on lähinnä se, että kun sä oot hakenut vaikka sanotaan 20 hyvää tyyppiä, ketä sä haluaisit kontaktoida, niin nykyään kun me laitetaan aika paljon manuaalista vaikka LinkedInissä viestiä, niin sinne sä rakennat tämmöisen niin kuin monikanavaisen, vähän niin kuin myynnistä tutun sequence-ajattelun, että sä laitat LinkedInissä viestiä, puhelua, tekstiviestiä, sähköpostia, ja sitten eri kanavissa vielä eri formeja, video, tekstiä, ja sitten sä voit hyödyntää AI:ta ikään kuin sen kokonaisuuden suunnittelussa ja vaikka niissä viestien tekemisessä, niin se on kyllä tosi, tosi mielenkiintoinen. Joo, kuulostaa siltä. Niin onko sille, että te olette itse kokeillut sitä tai käytettekö te sitä? Niin. Me ei aktiivisesti käydä. Mä oon vähän pyöritellyt itse sitä ja mä haastattelin itse heidän founderia Robinia mun podcastiin. Talent Buzz-niminen podcast, missä haastattelin niin SaaS-firmoja siitä, joo, että miten tehdä tehokkaammin osaajahankintaa, niin sitä kautta tuli tutuksi ja silloin kanssa pyörittelin ja oli kyllä tosi, tosi mielenkiintoinen se oloinen softa. Kuulostaa kyllä. Mun täytyy itse kanssa tuohon silleen perehtyä, kun mulkin kumminkin kysytään näitä asioita, vaikka sourcaaminen ei tavallaan ole niin kuin rekrytointijärjestelmä, niin se vähän niin kuin sivuttaa sitä, mutta se ei ole ihan se pääjuttu. Niin mun neuvo tavallaan on siihen, että kanssa, että tai no meillä löytyy vain LinkedIn Recruiterin nykyään integraatio tavallaan. Ollaan pyritty siihen, että se data pystytään keskittymään yhteen paikkaan, ettei tarvitse olla silleen, että sulla on linkkarissa oma datapankki ja sulla on ATSS oma datapankki ja sitten näin kommunikoi keskenään, vaan se niin kuin tieto pysyy yhdessä samassa paikassa. Sitten nämä erilaiset prosessit ja sequenssit, mitä sä vedät, niin on mahdollisimman helppoa sitten siinä, niin että jos pystyy keskittämään sitä dataa sitten siihen. Mutta mulle ei sinänsä sitten soutsaamiset, kun en itse sitä silleen tee, niin niin, näitä käytännön vinkkejä, että noin samoin oli aika hyviä ja itsellekin uutta siinä. Siinä taisi olla. Siinä tuli pari kysymystä vielä, ne tuli tuonne webinaar-chatille. Miralla on myös tuolla yksi, mihin meillä on vastattu. Tuommoinen kuin rekrytoinnissa data on kandidaatin tuottamaa, ideoita, miten siitä saisi laadukkaampaa. Nyt onkin paha, mä mietin, että ymmärränkö kysymystä oikein. Data on kandin tuottavaa. Miten sitten saisi laadukkaampaa? Jos ymmärrän kysymyksen oikein, niin jopa tästä tulee, että miten me saadaan kandeilta laadukkaampaa dataa, niin sitten tulee niin kuin jopa laadukkaampiin kysymyksiin. Tulee laadukkaampiin kysymyksiin rekryprosessin aikana, mitä dataa me kerätään siellä. Sitten tulee laadukkaampaa dataa siinä kohtaa, kun me vaikka otetaan hakemuksia vastaan. Yksi aika mielenkiintoinen muutos, mikä musta tuntuu, että siellä on käynyt, on se, että varsinkin nyt kun on niin kuin se markkina, missä usein saadaan aika paljon hakemuksia, CV:itä, niin meillä voi olla vaikka 3 karsintakysymystä siinä niin kuin hakulomakkeella, missä me kysytään tietyt täsmäkysymykset kandidaateilta, eli että ei analysoidakaan CV:tä, vaan analysoidaan vastaukset niihin 3 kysymykseen, sanotaan, mä olen tosi yksinkertainen esimerkki, odotetaan, että me ollaan rekrytoitu SaaS-firmaa myyjää, niin meidän 3 kysymystä on, että kysymys numero 1, kuinka monta uutta asiakasta olet hankkinut yrityksellesi viimeisen vuoden aikana?
Kysymys numero 2. Oletko aikaisemmin myynyt isojen firmojen CFOille? Kysymys numero 3. Oletko päässyt vuosittaisiin tavoitteisiisi niin kuin myyjänä, mitä organisaatio on sinulle antanut? Ja ne on tosi erityyppisiä, mitä jopa, että mitä sulla olisi CV:ssä, mutta jos me on todettu, että hei, noiden kautta me halutaan ikään kuin karsia, että toi on se data, mitä me halutaan kerätä, ja ton datan pohjalta me voidaan tehdä niin kuin parempia valintoja, niin mun mielestä se on fiksumpia kysymyksiä eri vaiheessa, ja sori, jos ymmärsin kysymyksen täysin väärin, mutta noin mä ajattelin tuota kyssäriä. Niin, kyllä, ja toi oli ihan hyvä vastaus kanssa, että en mä sitten tiedä, että voiko sitä AI tässä jotenkin, jos kandidaatti on lähtenyt jotenkin epäselviä hakulomakkeita tai näin, että voit se sitä hyödyntää jotenkin, että muodostaa sitä tekstiä uudelleen, että saada paremmin ehkä osviittaa siitä, mitä kandidaatti sanoi, ehkä tuo olisi, mitä voisi sanoa. Ne oli ihan hyviä niin kuin screenauskysymyksiä, mitä sulla oli itse niin kuin myynnin rooliin, tuommoisia vähän poikkeavia. Toki siinähän voi kumminkin, tai sitten noihinhan voi vastata kuka vaan, tavallaan mitä vaan, että ehkä kiinnostaa, että miten te sitten tavallaan varmistatte näitä sitten sen jälkeen. Joo, toi on toki totta. Samaan aikaan CV:ssä ja hakemuksessakin Niin, se voi on ihan kyllä sellainen totta. valehdella täysin, ja sitten toki meillä tulee referenssipuhelut tai tämmöistä vaikka niin kuin rekryprosessissa mielenkiintoisiksi jutuiksi, mutta kyllä mä jotenkin itse, mä haluan uskoa siihen, että ihmisiin voisi luottaa, että jos sä kysyt tuommoisen kysymyksen, niin ihminen ei lähtisi Kyllä valehteleen mäkin. siihen, mutta toki varmaan se löytyy ihmisiä, ketkä niinkin niin kuin tekisi, mutta kyllä mulla on Niin. luottamuspeli ennen kaikkea. Ja kyllä mäkin haluan siihen uskoa, mutta sinänsä noin on niin kuin antaa aika hyvä osviittaa myyntiroolista. Mä itse aloin miettiä, kun myyjänä on, että noihin kysymyksiin mäkin haluaisin saada vastauksen. Kyllä. Ja sitten noi ei ole niinku semmoista, no on aika vaikea kaunistella. Se on Niin, tosi kyllä. kiva niinku kehuskella ja kertoa, että miten mä teen myyntiä ja muuta. Mutta Joo. sitten vaikka niinku myyjänä uusien logojen määrä viimeisen 12 kuukauden aikana, niin se on vaan kova luku. Ja Niin, kyllä. se joko on iso tai se ei ole iso. Että ei Niin. siinä niinku sen ihmeempää. Kyllä. Hei, vielä on 4 minuuttia aikaa webinaarin jäljellä. Jos nyt on ikinä ollut mitään intoa kysyä mitään tekoälyä liittyen, niin nyt on se paikka, kun voi vielä kysästä ja pyritään antaa semmoinen paras mahdollinen vastaus, mitä tästä tiedetään. Mutta muuten mä voisin tässä pikkuhiljaa ensinnäkin kiittää Samuelisoa, kiitos kun tulit tänne ja kävit tämän tunnin meidän kanssa keskustelua. Tämä oli oikein mielenkiintoinen, mäkin opin paljon uutta, niin kuin varsinkin tuosta rekrytointipuolesta, mikä liittyy tavallaan siihen rekrytointijärjestelmän ihan alkupäähän, mikä on semmoinen aina, mikä vähän niin kuin sivusilmällä aina tarkkailee, mutta yleensä sitten sen jälkeen vasta alkaa tapahtua mun päässä asioita, niin se oli kiva kuulla siitä. Oli kiva kuulla, että miten te olette kasvanut organisaationa aikana hyödyntää tekoälyä siinä. Se oli kanssa mielenkiintoista, ja mä uskon, että moni ihminen siinä, niin kuuntelija sai varmasti siitä jotain ja niin kuin miettii, mitä niitä prosesseja kannattaa viedä eteenpäin. Näin toivotaan. Ja laittakaa ihmeessä mulle ja Eliakselle molemmille linkkarissa. Kontaktipyyntöä tulee, jos ei ole vielä kontakteja. Ja kiitos munkin puolesta hyvästä setistä. Ja jos on mitään kysyttävää, laittakaa ihmeessä jälkikäteen viestiä. Ja ei muuta kuin hyvää juhannusta kaikille. No niin, niinpä. Hei, oikein hyvää juhannusta kaikille. Eikö me laiteta tää purkki? Näin tehdään. Morjes! Moi.